Näin helppo on rekisteröityä Veskon asiakkaaksi ja aloittaa ilmainen kokeilujakso. Mene vesko.fi ja valitse Aloita ilmainen kokeilu. Sen jälkeen täytetään nämä kohdat. Käyttäjätunnus, nimesi, sähköpostiosoitteesi, luodaan salasana. Ja salasanassa pitää olla 1 iso kirjain, 1 erikoismerkki sekä numeroita. Sitten seuraavaksi täytetään yrityksen tiedot. Eli yrityksen nimi, sähköpostiosoite, jos sulla on olemassa oleva domain, se tähän. Y-tunnus, millä alalla yritys työskentelee, eri tuotekategoriat ja yhteyspuhelinnumero. Sitten tähän nimi, jonka haluat sivuillesi. Se näkyy muodossa nimi.vesko.fi. Ja jos teillä on olemassa oleva domain, se liitetään myöhemmin ohjaamaan sivustolle. Halutessasi voit täyttää lyhyen kuvauksen yrityksesi toiminnasta. Sitten vielä yrityksesi osoitetiedot, kadun nimi, numero ja halutessasi voit täyttää rakennuksen nimen, numeron ja kerroksen. Sekä postinumero ja postitoimipaikka. Sitten ollaankin valmiita. Painetaan vielä Complete Registration, jonka jälkeen ollaan valmiita kirjautumaan back-officen puolelle.